Moi, me ollaan Keuruuli ja tossa on Laijärvi ja tuolla on mun kavereita. Miten mä päädyin isoon kirjaan? No, mä tulin hakea sitä, että mikä on mun seuraava askel elämässä. Ja etin paikkaa, missä saa silleen niinku rauhoittua Jumalan kanssa. Ja sit mä tulin tänne ja sit mä olin silleen wow. Tossa on toi toinen rakennus tossa oikealla, niin sen nimi on Isopata. Sieltä saa ruokaa ja siellä on hyvää ruokaa ja hyvä keittiöväki ja ne on tosi sydämellisiä ja lämpöisiä tyyppejä. Opistovuodella on kyllä superkivaa ja ollaan tehty kaikkia kivoja reissuja ja retkiä ja käyty Pulkkamäessä ja kalastaa. IK kyllä tuntuu itselle sellaiselta vähän niinku kodilta, kun täällä on saanut olla jos kaikissa tapahtumissa. Tai ei niinku tunnu niinku koululta tai niinku joltain paikalta, minne sä tuut ja lähet, vaan sellainen, minne niinku sun sydän vaan jää.